tytöt ja pojat pitävät siinä tietysti omaa leikkisiä veljeään ja nyt on sitten kukin poika katsonut itselleen prohuksen läpi sopivan tytön siinä toiveessa, että saisi viettää juhannusta tytön kanssa. Ja näin pojat sitten menevät näiden valittujen tyttöjen luokse ja tarjoavat heille tuohuksiaan. Ja siltä se näyttää, että jotkut tytöt jopa tämän tarjouksen hyväksyvät. Mutta jos käy niin, että tuohus ei kelpaa, niin silloin saattaa poika heittää keppinsä kokkoon. Sekin on mahdollista. Jos siis tuohus ei tytölle kelpaa, sille tytölle, jonka poika tyttöjoukosta mieleisekseen katsoo, niin silloin se pitää heittää tulee. No poika ei tietenkään tästä jää tätä jää kovin pitkäksi aikaa suremaan, vaan katsoo itselleen sopivan toisen tytön. Ja siitä sitten lähdetään yhdessä kokolle ja pojat kiipeävät sytyttämään sitä. अरे भाई क्या कर रहा है लगा आग लगा हर जला दिया ऊपर है क्या लोग हैं खाली तुम बतिया Näin kokkoa sytytetään ja kuten näette, niin yhteisymmärryksessä siinä poika uuden tytön kanssa tähän merkittävään tehtävään ryhtyy. Kaikki merkit siis viittaavat siihen, että tässä suhteessa onni alkaa kukoistaa. Ainakin yhden yön ajan, jos yritetään. Kyseessä on siis kannakselainen sankakokko. Tämä edustaa karjalaista kokkoperinnettä. Neljän korkean säärituun väliin on ladottu, jos ei suorastaan halkoja, niin lähes tulkoon mittaansa sahattuja puita. Ja kun tuo kokko kohta syttyy tulee, niin sitten jäädään tietysti vanhan perinteen mukaan jännittämään sitä, että mihin päin nämä säärikuut kaatuvat. Pojat laskevat, että siltä suunnalta tulee lisää morsiamia ja tytöt taas odottavat sulhasta.